Ammattikorkeakoulujen tehtävänä on koulutuksen lisäksi tehdä työelämää ja alueen elinkeinorakennetta edistävää tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaa, josta käytetään lyhennettä TKI. LAB-ammattikorkeakoulu auttaa erityisesti PK-yrityksiä kehittymään kansainvälistä kasvua tekeviksi yrityksiksi. Kasvu luo alueellista elinvoimaa ja lisää hyvinvointia. LABissa tehdään tutkimusta, joka perustuu yritysten tarpeisiin. Tutkimusyhteistyön avulla yritykset oppivat tunnistamaan asiakkaidensa tarpeet ja liiketoimintamahdollisuudet. Kampusten laboratorio- ja testausympäristöt ovat yritysten hyödynnettävissä. Tutkimuksessa yhteistyötä hyödynnetään uuden tiedon ja osaamisen luomiseen, kun taas kehittämistoiminnan avulla autetaan yrityksiä uudistamaan nykyistä liiketoimintaa. Kehittämistyön tuloksena syntyy uusia tai uudistettuja ratkaisuja, palveluja, tuotteita, toimintamalleja ja prosesseja. Samalla mahdollistetaan kokonaan uudenlaisten liiketoimintaratkaisujen tunnistaminen ja kehittäminen. Innovaatiotoiminnalla varmistetaan tutkimus- ja kehittämistyön tulosten vieminen markkinoille. LAB auttaa yrityksiä innovaatioiden tunnistamisessa ja kaupallistamisessa. LAB tarjoaa osaamista ja tutkimusympäristöjä, joiden avulla yritykset voivat uudistua ja kasvaa. Lisäksi LAB tarjoaa omien verkostojensa kautta mahdollisuuden verkostoitua toisten yritysten ja tutkimusorganisaatioiden kanssa niin alueellisesti, kansallisesti kuin kansainvälisestikin. Lue lisää LAB-ammattikorkeakoulun yritysyhteistyöstä osoitteessa lab.fi/yrityksille.